Joo, tervetuloa videon paris. Tänään me ollaan Emma Gaalas. Enkin saa miettiä, miksi me ollaan täällä. Me ollaan tänään jakamassa palkintoa Emma Gaalas. Mut hei Keena, mitä me kuvataan näille? Tänään me kuvataan, paljon sun outfit maksaa. Emma Gaala Edition. Täällä on huikeet outfitteja. Joten mä suosittelen, katso tää video loppuun asti. Mut pitkemmittä puhetta, mennään suoraan videon pariin. Mikä sun nimi on? Etta. Ani. Jaakko. Minkä kieli sä oot? 26. Yes sir, tänään mulla on yksi kysymys ja se on. Paljon sun outfit maksaa one by one? Aloitetaan kengistä. Mä oon venannut niin kauan, että joku kysyy multa kysymyksiä. Okei, kengät. Okei. Okay. Muistaakseni jotain 40 euroa. 40 euroa, come on. Touching. Okei. Okay. Housut, custom made. Custom made. Custom made, mä en edes tiedä hintaa, bro. Okei. Okay. Onks toi vaan sulle? Tää on vaan mulle. Siis, oh my days. Ei oo toista Suomessa. Shoutout Matti Hampaala, joka teki nää mulle. Come on. Paljon sun outfit maksaa one by one? Aloitetaan alhaalta. Sun pitää kysyä musta stylistilta. Mennä. Mä legittiin. Onks sun stylisti jossain täällä? Se ei oo täällä. Se ei oo. Shii, mut tiiätsä, se ei oo väliä paljon maksaa, se on se miten sä tiiätsä kannat seeks, niin. Okei, okay, mä näen, sä kyllä sä niinku shinaat tänään, silleen bling bling meininki. Aja bling bling bille hile. Sulla on tääkin on bling bling juttu. Aja, tää on mun keikka muki, vaan se pakkohan se on matolle saada. Kengät, no mä en ihan tarkkaan tiedä, mut mä heittäisin, että varmaan jotain huntiluokkaa. Huntiluokkaa, hienot kengät, okei. Okay. Kiitos. Sitten puku. Mä en itse asiassa tiedä. Sä et tiedä. Mulla ei mitään hajua, mun stylisti hoitetaan eilen mulle kämpillä ja mulla ei niinku mitään tietoa paljon maksaa, mutta okay. Joo, mä heittäisin jotain, joku muutama satanen vaan. Okei, okay, muutama satanen. Joo. Sitten kauluspaita. Kauluspaita, no mä heittäisin tää varmaan jonkun, olisiko tää joku 80 mitään. Takki. Olisiko ollu 20? 20. Joo. Okei. Okay. Kyllä jengi tietää Vestiaire Collective. Tiedätkö, designer vaatteet vähän silleen on the low. Sitten paita. Muistaakseni 40. 40. Joo. Upea. Entä hanskat? Hanskat 15 euroa. Okei. Okay. Chaini. Chaini. Tää on ehkä kallein biisi tänään. Tää oli, paljon? Tää oli 140. Upea. Joo, VVS. Okay. VVS, come on. Sitten. Sitten korvikset. 30. Lasit. 70. Okei. Okay. Sitten mennään chainia vähän tossa alla. Mennään vähän chainia. Ai. Mennään pikku chainia. Siellä on joo no sormukset, näähän, itse asiassa näähän on viimeksi kun oltiin, niin toi, olisiko tää 300, olisiko toi 500. Joo. Sitten täältä löytyy siellä on chainia, siellä on jonkun verran. 4 chainia. Siellä on 4 chainia. No paljon 4 chainia tekee yhteensä. Mitäkö ne? En mä edes tarkkaan tiedä. En tiedä. Jotain ne varmaan on. Okay. Jotain varmaan on. Mä alan sun slaidaa, ei siinä mitään. Joo, mutta mulla on tänään vitsi. Mulla on kaikesta tietoa. Se on niinku, menee stylistin piikki. Stylistin piikki kaikki. Kyllä. Yes sir. Ei, mutta ei mitään. Kiitos kun tulit videolle. Kiitos. Tähän käteen. Ja sit nää, no erikseen. Oh, okei. Okay. Paljon noin jo? Nää oli 10 euroa. Upea outfit tänään. Tää tänään mä näen äijä shinaa. Tulit flexailija tänne, hä? Come on! Mut grillit puuttuu, olis pitänyt saada. Kato, mä oon se artisti tänään. Eiks niin? Mut hei, kiitos sulle kun tulit videolle. Mikä sun nimi on? Johanna. Edith. Jeboja. Mä oon Erika Wigman. Mä en tiedä naiselta, jos sais kysyä ikää, mutta tää on meidän juttu, me kysytään aina ikää. Minkä ikäinen sä oot? En kerro. Obviously. Mut hei, tänään meillä on päivän teemana. Paljon sun outfit maksaa ja me aina aloitetaan alhaalta. Paljon sun kengät maksaa? Siis tää outfit maksaa niin paljon, että sille ei ole vielä hintaa. Mulla on tulossa lasku vasta peräs. Mert, oot sama. Tiedätkö? Stylisti. Read for me. Stylisti Malu Wiss, Marie Iradukunda. Okei. Okay. Eli... Vaan paras. Meikki, Jennifer Appleton. Hiukset, Meron Laine. Okei. Okay. I got my whole family here. Paljon teidän outfit maksaa one by one ja me aloitetaan alhaalta. Mä valmis. Alhaalta? Joo. Ui, paljon maksaa? Kehtaaks mä kertoa? Paljon. Paljon. Ne oli 35 paljon. Euroa, mulla oli 100. 35 ja 100. Vai hei, huijatteko te mua nyt? En. Te ette huijaa mua. Ei. Okei, paljon teidän mekot on? Mä näen, ne on niinku bling, ne näkee aika kaukaa. Joo. Kuinka paljon sun mekko on? Siis tää on vuokrapuku Riikka Kouturelta, 120 euroa vuorokausi. Vuorokausi. Entä sun? En mä kerro mitään hintoja. Sä et kerro meille hintoja. Mä en kerro ikääni enkä hintoja. Sulla on aika hieno outfitti. Kato ku... Jos mä kerron ne hinnat, niin se taika niinku katoaa. Ja mä en tiedä miten... Päin se menee se logiikka, mut siis... Ei ikinä saa kysyä asun hintoja eikä ikää. Ikää ei saa kysyä, eikä sä kerro meille paljon sen... Vaan kato vanhan liiton naisia. Muistakaa, tää pätee häneen. Okei, okay, eli sulla ei oo mitään hintaa? Ei, tää on korvaamaton. Okei, okay, voisit tehdä meille pikku 360 sitten. Okei. Okay. Kattokaa. Okei. Okay. Se on värjätty. Okei. Okay. Okei.
Talk your shit. Katsokaa tätä hiusta. Talk your shit. Rastat yhtäkkiä. Talk your shit. Katsokaa tätä kultaa. Shiny. Kaikki. Shiny. Mm-hmm. Tell them, tell them. Mut hei, kiitos kun tulit videolle. Ja sä shinaat tänään, pakko sanoa. Ja tähän käteen. Mulla on kans Riikka Kouturin mekko. Okei. Okay. Mä näen, että ootte tehnyt hiukset. Paljon teidän toi style juttu maksaa? Tää oli joku parisataa. Joo. Sanna Maski teki nää. Sanna Maski. Entäs sun? Entä sun? Sama. Meillä sama. Oli sama style. Joo. Korut. Korut kaikkinensa varmaan joku satasen. Joku satanen. Entä sun korut? Mulla on kaverin korut. Kaverin korut. Kiitos naiset. Hei, laukku, kysy hei. Laukku. Mä melkein unohdin. Paljon teidän laukut maksaa? Okay. Aloitetaan sun laukusta. Mun laukku maksoi 10 kaupassa. Sitten mä tuunasin tuohon oman korun ja mä tein kukat itse nommeja firmalta Flumdekolta. Upee, upee. Entä sun? 12,90 Henkka Maukasta ja kukat on itse laitettu meidän firmasta Flumdekosta. Upee. Hei. Kiitos. Kiitos teille, kun tulitte kiitos. Tähän. Kiitos. Mikä jää nimi on? Mä oon Mikael. Jare Brand. Ville-Petteri Kalle. Ja mä oon Jare. Minkä ikäinen sä oot? Mä täti just 4. Onneksi olkoon. Kiitos. Tiedätkö mikä päivän teema on? Mulla on aavistus, mut kerro sä niin Okei, mennään suoraan asiaan. Paljon sun outfit maksaa one by one ja me aloitetaan kengistä? Sale joku 40-50 euroa. Okei. Housut? Housut. Ei mitään haju. Nää mä oon saanut jostain. Ehkä 80-100 euroa. Okei. Kauluspaita, skraga, paita. Yhteensä ehkä, mitä mä sanoisin? 100. 200 euroa. 100-200 euroa. 200 euroa varmaan. Okei, 200 euroa. 200 euroa. Okay. Takki ehkä 400. Okei, blehat. Mitähän nää maksaa? 90 ehkä. Okei, ja? Hattu, kangoli ehkä 5-60. En tiedä. Okay. Ja mä näin vähän ranteessa vähän meininkiä. Paljon kello. Paljon sun outfit maksaa one by one. Tuttu tyyli, aloitetaan alhaalta. Okei, kengät. YSL 750. Mm-hmm, 750, come on. Koko muu fitti, Nome Neskio, suomalaista designi pelkästään mua varten tehty, eli ei oo mitään pricea. Upee. Sitten jatketaan. Mihin me mennään sen? Mennään tänne. Kyllä. You know it. Paljon maksaa? Oh no, mä nykypäivän inflaatio kaikkea, ei tiedä. Kulla tää arvo on mennyt ylöspäin. Kyllä. Mut suunnilleen? Suunnilleen, pari kybää ehkä. Pari kybää, okei. Mitä muut sun löytyy? Sitten on pari vähän diamondia. Kyllä te tiedätte aina yleensä, mitä meitsi pistää päälle. Kyllä me tiedetään. We know it. Paljon diamonds on. En mä tiedä oikeesti. Tää on liikaa. Tänään, huomaatteko, tänään sä et tiedä hintoja? Mä en tiedä yhtään hintoja. Tänään sä et tiedä hintoja. Ne maksaa jotain. Näyttä kello jengille. Yes sir. Show them off. Mä sain tän Villeet synttärillä, 30V synttärilahjaksi. Mä en tiedä paljon tää on maksanut. Kympi, nää about maksaa. Kymppi. No kympylällä. Kymppi. Kymppihän riittää. Kymppihän riittää. Okei, okay, loistavaa. Entä paljon sun outfit maksaa one by one, alhaalta? Converset maksaa 50, housut, en tiedä. Pitäis kysyä kyllä niinku, meillä on stylisti nykyään. Tänään aika monta on sanonut toi, mä ei oo stylisti. Onks teidän stylisti mestoilla? Pystytkö sä kertomaan? Ei oo mestoilla, se on niinku terveiset Lotalle, mut et. Mä oon sanonut silleen, et ei tuo mitään Gucciä tai mitään, koska mä joutuu aina ostaa, tiiätsä. Niin, kun näitä käytetään kerran vaan gaalas, niin tiiätsä. Niin, ja sit se on siinä, niin, ei enää. Niin, ja sekin on huono, koska pitäis niinku käyttää kestävää hommaa, mut et mitä nää nyt on? 50, huntti. Kello, Venä, näytin jengille kello. Tää on mun ensimmäinen kello, mä muistan kun menin Mika ja Gabrielin kaa tonne Sepä Viisariin ja se oli flexaamassa, sit mä olisin, et pitäisikö munkin ostaa. Okei. Paljon. Nää on, tiedätkö, että tämmönen Justin Bieber laittoi just vähän aikaa sit päälle tämmönen suomalainen design, Karo Koru. Karo Koru, joo. Se on suomalainen. Joo, se on ja suomalainen. Bieber rokkaa tällä hetkellä isosti ja Hailey kans. Koko niitten ja Britney Spears, kaikki. Upea. Kaikki, upea. Mä näen, sä oot Suomen Justin Bieber. Sä oot Suomen Justin Bieber. Joo, miksei. Mut mä tietysti. Se on Mikael Bieber, joo. Okei, paljon sun lasit on? Paljon sun outfit maksaa one by one ja me aloitetaan kengistä. Nyt mulla ei ole mitään hajua ollenkaan tästä outfitin hinnasta. Et sinänsä te voitte ottaa kuvat, googlaa, laskee. Niin en mä tiedä. Okay. Vai tarviiks kertoa jotenkin tarkemmin, mitä nää on? No sä voit kertoa, mitä esim. Tää sun puku. Onks tää niinku custom made ei, just sulle vai? Ei, ja noi on Ferragamot, sen mä tiedän. Mulla ei ole hajua tästä. Tää oli vaan 4,5 tonnia.
Mut vaan 4,5 tonnia. Ei, mut siis niinku tää oli semmonen niinku low-key ensimmäinen. Semmonen humble eka, nöyrä eka osto. Okei, okei, okei. Ei liikaa. Joo, joo, joo. Tota perukki maksoi sit joku 100 tonnia. Okei, okay, ei ole ihan leija. Ja perukki. Mutta hei, kiitti kun tulitte videolle. Tähän käteen. Kiitos. Boom. Kiitos. Ja boom. Näistä mä en ole ihan varma, mutta sanotaan enemmän kuin 80 euroa. Enemmän kuin 80 euroa. Tänään Mikael, sä näytät upeelta. Näytä sun fitti vielä heille. Upee. Tänään mä näen. Mut. Mikael Shaina. Mikä teidän fitti? Paljon teidän fitti? Mun fitti. Rehellisesti mun äiti puki mut tänään. Mä oon rehellinen. Äiti puki mut tänään. Se ei päästänyt mut lähtee himaan mun. Mä halusin itse pukea, mut sanoin ei, tänään mä stylaan sun. Mä sanon sulle, kukaan muu ei pue sua niin hyvin kuin sun äiti. Kyllä. Se on aina niin. Shout out mamma. Mikä sun nimi on? Tuuli. Vincent. Riikka Ikäjä. Amanda. Sofia. Arttu Istola. Iiro Paakkari. Teettekö se mikä meininki tänään on? Tänään on Emma Gaala. Kyllä, ja me kuvataan tänään. Paljon sun outfit maksaa one by one ja me aloitetaan alhaalta. Wow, okei, okay, tota noin niin. Mitäs nää sitten olis? Mä voisin veikkaa, että nää on joku ehkä 70 euroa. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Mekko? Itse asiassa täytyy sanoa, että ei oo mitään hajuu. Okei, okay, ei mitään. No mun ihanan stylistin hommaa mä mekko, niin en osaa sanoa tähän. Okei, okay, mä näen, sulla on tämmönen korislaukku. Joo, joo. Tää on ehkä 200-300. 200-300? Mm. Okei, okay, sit et mä näen sulla vähän korumeininkiä tälleen korvikset. Yes sir. Paljon noja? Apua. Mitähän ne vois olla? Ei ne kyllä paljon oo. Okay. Mä sanon sulle vaikka 30 euroa. 30 euroa yhteensä. Okei, okay, 30 euroa yhteensä. Yes. Entä sinä? Aloitetaan kengistä. Nää maksaa 50 euroa. 50 euroa kengät, okei. Okay. Ja tää laukku on uniikki. Ei saa rahalla. Ei saa rahalla? Okei. Tää on Riikka Kouturi. Hän on tehnyt? Joo. Hän on tehnyt kaikki puvut. Ai, ootko tehnyt niinku kaikki? Sille pukuja kaikkea, niin tarkat hinnat löytyy kyllä. Damn! Okei. Okay. Onko se mitään niinku chaineita, mitään niinku koruja? No mulla on nää. Okay. Nää on feikki timantit. Me käytiin äsken sittarista ostaa ne. Okei. Okay. Ja nää on mun mieheltä, nää on oikeet. Okei, okay. No näyttää ihan siistiä. Tiedän paljon ne maksaa. Okei. Tässä paljon sun outfit maksaa one by one. Aloitetaan kengistä. Okei, mulla on täällä Rick Owensit, mä sanoisin, että nää on niinku varmaan jossain viiden huuden alueella. Mulla on Givenchyn puvuhousut tässä, nää on niinku 750. Sitten en mä tiedä Tiger Sweden, en mä tiedä satane. Mulla on Ralph Simonsin takki, tää lähtee varmaan tonnilla. Sitten mulla on tässä varmaan 5 huntia kaulassa. Mut siinä se. Paljon sulla on tossa? Siinä se. Ah, tiiäks, 2 euroa. Let's be honest. Oh. Alright. Paljon sun outfit maksaa one okay. by one? Nää on Sara, oisko 29 euroa. Okei. Okay. Iltapuku mä oon tehnyt ite. Okei. Okay. Sit mulla on YSL:n laukku. About, onks tää 800? Sit mulla on Vintage-laukku. Tää tais olla 50. Ja timanttikorut, niin mitäköhän nää on ne? En mä tiedä, onks timantti joku tonnin luokkaa, en mä tiedä. Okei. Okay. Okei, okay, mä näen. Okei, okay, entä siinä? Paljon sun outfit maksaa? Ota alhaalla. No kengät on jotku, en tiedä, varmaan ehkä 60, jotku perusportterit, okay. Joo. Okei. Okay. Mekko on kyllä tosi arvokas, mutta mä en osaa yhtään niinku antaa tarkkaa summaa. Mä veikkaan, about. No kyllä mennään yli tonnin saleen. Okei, okay, yli joo. Tonnin. Joo. Ja no sit on jotain pientä korua. Mä en tiedä, olisiko, mä annan koruille muutaman satasen. Okei, okay, joku pari sataa korua. Ehkä joo. Okei, okay, sanotaan täällä, mutta ei, kiitos kun tulitte videolle tähän käteen. Boom ja boom. Eli Balenciaga, ihan pressit, kiksit, mm-hmm. joku 8 hudaa. About. Mm-hmm. Sitten löytyy Sivanchin housut, mm-hmm. About 8 hudaa. Okay. Löytyy LB:n, Rare Piece, okay. Ei se oo enää. Damn. OVH, 8 hudaa, nykyään ehkä vähän reilu tonni. Okei. Okay. LB:n lasit, 5 hudaa. Sitten joku ihan perus Dressmanni, aluspaita, parikymppiä. No, korkkarit, mangosta 30. Ehkä 30? Joo, puku Riikka Kouturen, tosi kallis. Okei, mikä on niinku tosi kallis? No mä en tiedä. Paljon puhutaan nyt about? 2000 euroa ylöspäin. Okei. Niin, eli tosi kallis. Okei, toi on aika kallis. Tätä ei rahalla saa, koska mä oon tehnyt sen itse, tietenkin. Okei. Bloom Deco kukat, anteeksi, unohdin mainostaa. Joo, pitää mainostaa. Okei, mä näen sulla korviksi tälleen ja paljon nekin maksaa. Ne oli ehkä 30 rihkamaa kylläkin. Hei anteeksi, pystytkö sitten tulla käymään tähän? Mikä sun nimi on ja minkä ikäinen sä oot? Mä sanoin, että mä en tee näitä videoita, mutta mä hävistelen 2K's, niin mun on pakko. Mikä sun nimi on? Average Kid Luke. Mikä sun nimi on? Sanna Marin. Yes sir. Tänään mulla sulle yksi kysymys on. Paljon sun outfit maksaa one by one?
Aloitetaan kengistä. Jimmy Vain. Jimmy Vain, okay. Free. Okei. Okay. Okei. Okay. Rick Owens. Oh. Wallis mä en tiedä. Sä et tiedä hintaa. Joku 5-6 huntia, okei? Okei, okei. Mä näen. Mennään takki. Tää shinaa, onks tää aitoa nahka? Tuo alligaattorinahka. Paljon se tällänen on? Mä näytän sun meininki. Okei. Okay. Ei. Okay. Ei mennä mun meininki. Pysytään sun meininki. Paljon tää maksaa? Tobo. Takasti meidät. Pledosäk Sami Eskelinen. You already know. Upea. Okei, entä? Me nähdään. Nyt tää on vähän uusi. Tää on uutta. Paljon tää on? Mä oon huomannut, moni kiinnostaa, että paljon toi maksaa. 25 tobo. Paljon sun outfit maksaa one by one, aloitetaan alhaalta. Alright bro, Jordan 4-set. Sä sanoit mulle, että nää on nähnyt elämää, mut mun mielestä tää on tietysti culture. Tää on tietysti, ne on feeling, tietysti, they've been around, ne on okay. Nähnyt juttui. Okay, so, okay. Se on hyvä asia, koska ne on vielä clean, ne on vielä tietysti hienosti. Shout out my guy T, hoiti ne mulle. Housut, jengi on tullut komplimenttaa mua tänään. Jengi kelaa noita designer shit. Nah, 2 euroa mun muija hankki nää mulle. Okay. Se kävi Kirpiksel, eyeballas, sanoi näyttää hyvät. Okay. Got them. Sitten tää paita, mä en edes tiiä. Tää on vaan, tiiä, että mä vedin se kaapista ulos, natsas, that's okay. Eli joku 0 euroa, sanotaanko tänne? Sanotaan 0 euroa, okay. Bro. Paljon sun outfit maksaa one by one, aloitetaan kengistä. No mä en lähde tässä kyllä summia erittelemään, mutta se voin sanoa, että tämä toppi on ennestään ollut itselläni ja mulla on pitkiä työpäiviä, niin eilen tulin Varsovasta kokouksesta, tällaista Ukraina-aputukikokouksesta ja nopeasti kävin Katri Niskaselta hakemassa nämä housut. Okay. Nämä taisivat olla sen 190 ja, okay. Ja sitten niinku... Lasit? 600. 600. Onks nää aidot nää sun korvikset? Broidi Tetuan. 5 euroa, 10 euroa. Oliko se siinä sun outfitti? Vai onko sulla jotain muuta, mitä sä haluat esitellä LV meille? LV-vyö. Ja New Yorkista 3 euroa paita. Paljon tuo LV-vyö on? Reisti mä en muista, onko 3 hunttia? 3 hunttia. Kiitos Vladis, että tulit tähän haastattukseen. Ja se on sitten siihen. Tää, mä menin just Iban kaa triplaa Dressmanni. Sarat se myyjä, se oli oikeas mukava. Okay. Ostettiin tää sieltä. Sit jewelry molemmat, muijalt, rings, tiiätsä, from some time. Eli paljon noja yhteensä about? Mä en yhtään tiedä, koska tiiätsä, nää on mun muija mummon. Vanhoi, tiiätsä. Okei. Old money. Okei. Ja nää lasit mä en yhtään tiedä. Okei. Okay. Mä en yhtään tiedä. Ai, on niinku halpa, mut calm drip. I like it. Tiiätsä, koska mä haluaisin olla vähän, tiiätsä, silleen, get formal, but not too formal. Okei. Tälleen. I'll see you, okay. I'll see you. Työpäivän lomassa. Menin siitä seuraavaan kokoukseen ja aika nopealla laittautumisella tänäänkin, että kokousten välissä oli tunti, eli hyvin pikainen laittautuminen tähän juhlaan. No, silti näyttää hyvältä, pakko sanoa tälleen. Kiitoksia. Mut hei, kiitos kun tulit videolle ja se on siinä. Kiitos. Mikä jäi nimi on? Hassan Mike. Max. Olli. Jonas. Bill Gates. The Real Violent Bob. Yes sir. Tänään mulla teille yksi kysymys ja se on. Paljon teidän outfit maksaa one by one, aloitetaan susta ja aloitetaan alhaalta? Ai paljon outfit maksaa? One by one, aloitetaan kengissä. Mä en tiedä, mun stylisti on hommannut mulle nää kaikki. Mä en tiedä, mä en oo vielä saanut tuota kuittia, että okay. Paljon näitä pitää maksaa. Eli niinku jaloista niinku päähän, kaikki on niinku... Mä en tiedä yhtään niinku. Mitä sä sanoo? No ainakin shoutout sun stylistille, ei ole ihan leijafitti. Kengät 300. 300, Oi, mä näen, no shine up bro. Come on, entä puku? Puku on noin 700 jotain. Chaini? Chaini ilmaiseksi, mutta Kalevalla, tiedätkö, Peppi, joo. Kiitos Peppi, mutta Kalevalla juna. Okay. Joku satane. Yeah. Oliko siinä sun outfitti? Tänään sä näytät upealta. Sä näytät upealta tänään. Kiitos. Upea puku päällä. Kiitos veli, Samuel, puhu mun puku. Kiitos. Sä sun puku. Kiitos paljon. Upea. Tänään mun näytetään hyvältä. Ai, let's go. kengät on jostain. Mä muistan, että mistä mä... Mut netistä. Ja sit tää asu, Sami Eskelinen. Hinta on Sami Eskelinen. Sami. Okay. Eli 0 euroa, basically. Nolla euroa. Entä sinä? Paljon outfitte, ottaa kengistä. Anna mä mieti. Kengät on ehkä vajaa 100 sen. Okei. Okay. Pökät oli tasan 100 sen. Okei. Sit tää paita oli vaan... Tää on kybän paita. Yes, sir. Tää oli vähän reilun 100. Hattu 50, blehat parikymää, bokserit 300 tonnia. Perussetti. Sit ei lasketa edes sukkia. Jaa, ei. Okei, kiitos. Ja sinä? Alright,
hyvät kengät 69, housut ja taakki, custom sponsori, paita custom sponsori, sormukset varmaan joku 100 tonnia, tää oli varmaan joku 3 miltsiä, that's it. Perussetti, etä Janey. Janey kuin milli. Tukaali, se vittu sanoa. Ah, okei, okay. Ei siinä mitään, vielä sun vittu. Okay. No mun popot, ne on jotain 70, sit takki, housut, mittatilaustyönä, pidetään salaisuutena. Tää salaisuuden koru, kallokoru, tää on 120, toinen koru 70, korvis 180, sormukset 5 euroa. 5 euroa yhteensä? 5 euroa yhteensä. Niin. Damn, okei. Okay. Mitähän muuta mulla on? Siinä mä oikeastaan se. Siinä on kaikki. Kyllä. Hei, ei mitään. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Ja se on yes, kiitos. Yes, kiitti kun pääsi tähän asti. Huh, mitä fittei. Oli aivan makeet fittei. Kommentoi alas, mikä oli sun lempari fitti. Kyllä. Ja sä tiedät mitä tehdä. Tilaa kanava. Tykkää videosta. Kommentoi mitä pitäisi julkaista seuraavaksi. Kyllä. Ja hei, jengi näki, me julkaistiin video aika pitkä aikaa. Mut hei. Me tultiin kovaa. Me tultiin kovaa ja me pidetään tää wave. You get me? You feel me? Yeah. Mut hei, nähdään seuraavan videon parissa. Se. What's your name? My artist name 836. My name GV. Okay, I got one question for you today, and it's how much is your outfit? Let's start from the bottom.